Olen Liisa Raatikainen Savonlinnasta ja olen Suomen sukututkimusseuran hallituksen jäsen. Olen ollut perustamassa Savonlinnan seudun sukututkimusyhdistystä sekä äitini suvun Martikaisten sukuseuraa ja olen toiminut molempien puheenjohtajana usean vuoden ajan. Tänä vuonna olen aloittanut Suomen sukututkimusseuran suuren neuvottelukunnan puheenjohtajana. Suuri neuvottelukunta on seuran ja paikallisten sukututkimusyhdistysten välinen yhteistyöelin. Sen tavoitteena on sekä edistää paikallisten sukututkimusyhdistysten välistä yhteistoimintaa, että toimia yhdyssiteenä paikallisyhdistysten ja Suomen sukututkimusseuran välillä. Seuraava suuren neuvottelukunnan kokous järjestetään yhteistyössä Lahden seudun sukututkijoiden kanssa loppusyksystä. Antoisia sukututkimuspäiviä teille kaikille!